Moikka vaan kaikille, moni on Robboy ja tänään mä teen tämmösen pikaisen tiedotusvideon, missä mä kerron minkä takia ei tullut viime aikoina videoita ja mitä on tulossa sitten tulevaisuudessa. Eli joo, kuten te varmaan olette huomannut, nyt ei ole tullut vähän aikaa paljon videoita ja se johtuu aika melkein suurimmalta osin siitä, että mä oon ollut kohta kuukauden kipeä. Mä olin jo siellä tahkolla kipeä. Joo, se kuulostaa tosi feikiltä, kuukauden ajan ollut kipeänä. Välillä vähän lievemmin, välillä vähän vähän pahemmin. Mulla on siis ääni meidän välillä mennyt ja niin kuin yskityttää koko ajan sun muuta, niin sen takia mä en ole pystynyt tehdä minkään tyyppisiä pelivideoita. Mulla on Clash Royale-video kohta editoitu, mutta mun pitää muutaman kohtaan siihen vielä dupata ääniä, koska mä puhuisin kaikkea vähän turhaa. Mä teen sen välillä aina joihinkin videoihin, mutta niin sen takia mä en pysty vielä, tai oo pystynyt editoida sitä, koska mun ääni on mennyt, tai no ei se nyt on mennyt, mutta aina välillä on vielä pahemmin mennyt. Ja sit myös miksi ei ole tullut vlogeja, niin se johtuu siitä, että mulla on koulussa nyt aika paljon kaikkia menoja ja sitten harrastuksia tosi paljon, niin ei ole hirveästi ollut aikaa tehdä mitään videoita. Nyt on tosiaan tullut niinku kevät ja talven niinku välinen aika. Itse asiassa nyt on jo terminen kevät alkanut, mutta on täällä silti vähän kylmä, ei vitti oikeasti vlogittaa kauheasti, joten joo. Ja nyt päästään siihen kivempaan osioon, eli mitä videoita on tulossa lähiaikoina. No joo, kuten varmaan huomaatte, Trumpa on jo pystytetty, itse asiassa pystytettiin jo 2 päivää sitten. Eli täältä on siis tulossa varmaan vlogeja kavereiden kanssa, kuten Artun tai Matin tai muitten. Oho, miksi toi mun käsi tuli tuohon tiellä, noin, siinä olisi selkäplätsi. Sitten päästään peliosioon, elikkä Clash Royale on alkanut kylästyttää mua, kuten on se itse asiassa aika pitkään kylästyttänyt mua valitettavasti. Eli siitä ei ole siis tulossa nyt sitten luultavasti enää juurikaan videoita. Muutama ehkä kuukaudessa enintään. Hyi, miksi täällä on linnun kakkaa? Mutta ainakin nyt jossain ihan lähiaikoina tulee yksi Clash Royale-video, mikä ei ole vielä editoitu, joten sitä voitte vielä odottaa. Ja sitten se, mitä todella monet teistä on pyytänyt, niin Overwatchia. Mutta mä en ole valitettavasti päässyt pelaamaan sitä, koska mulla ei ole ollut sitä. Mutta nyt mulla on Overwatch. Eli sitä mä pääsen pelaamaan. Ja kertokaa mulle siis kommenteissa, minkä tyyppisiä Overwatch-videoita te haluaisitte, että mä teen. Koska se on mun mielestä ihan sika hyvä peli. Ja sitten mä pelaan mielelläni ja selostan siihen päälle. Varsinkin kun mulla on uusi mikrofoni, jolla sitten saa hyvä äänenlaadun niihin videoihin. Joten joo, eli Overwatchia, vlogeja ja ainakin yksi Clash Royale-video tulossa. Ja sitten kesälomalla tai kesällä sitten räjähtää, tulee ihan sika paljon videoita. Ja tulee paljon videoita kavereiden kanssa. No toivottavasti tästä oli vähän hyötyä tästä tiedotusvideosta. No ei tässä varmaan hyötyä ollut. Mä pahoittelen sitä, että ei ole tullut nyt melkein 2 viikkoa videota. Mut joo, kiitti kun katsoitte. Me nähdään videon parissa. Ja se ois sitten... Oho, moikka! Morris kiittää katsomisesta. Ai mitä, Morris? Joo.